Hello, hello! Heti alkuun muistutus. Se on siinä. Sananvapautta perkele, kahvi, muki. Vapaus voimaa ympärilleen levittävä. Ja nyt on myös testattu se, että tästä kahvimukista on erittäin kätevää kaataa kahvit pitkin pöytiä. Toimii varmasti. Ja näitä saa osoitteesta puopolo.fi. Käykähän sieltä tsekkaamassa. Siellä on siis paitoja ja sananvapauspaitoja ja sananvapautta perkele kahvimukeja. Ja sitten muistutan vielä siitä, että tätä kanavaa voi tukea, jos niin haluaa, patreon.comissa. Siellä on 3 eri jäsenyyttä, 3, 5 ja 10 €. Mutta nyt tämän päivän varsinaiseen asiaan, joka on sotarikokset. Ja niin kuin ehkä tiedätte, niin tässä on Venäjää syytetty pitkin matkaa erilaisista sotarikoksista, ja monille herää se kysymys, että hetkinen, eikö nyt sota itsessään jo ole rikos, että miten se vielä edellyttää jotakin muita rikoksia siihen päälle? No sehän todella on näin, että sota ei aina itsessään ole rikos, on olemassa rikollisia ja laillisia sotia, tai ainakin vähän enemmän oikeutettuja. Ja sitten on myös niin, että sodassa on ihan oikeasti säännöt, siis lait, joita ainakin periaatteessa pitäisi noudattaa. Mutta hyvä kysymys on se, että noudatetaanko niitä koskaan? Onko näitä, jos jotain sotarikoksia tapahtuu, miten nämä ihmiset oikeasti mukaan voidaan saada kiinni, missä heidät lopulta tuomitaan ja niin poispäin. Ja senpä takia, jotta me saataisiin näihin kysymyksiin vastaus, me otetaan nyt puhelu Jussi Sarvikivelle. Hän on lakimies ja asianajajaliiton rikosprosessioikeuden asiantuntijaryhmän puheenjohtaja. Ja mä tiedän, että hän tietää vastauksen vähintäänkin suurimpaan osaan meidän kysymyksistä. Jussi Sarvikivi. No, Puopolo tässä, terve. Hei. Esittelin sut juuri tässä katsojille ja kuuntelijoille. He tietävät, että olet lakimies ja puhelimessa vastaamassa sotarikoksiin liittyviin kysymyksiin. Ja ihan ensimmäinen kysymyshän tässä on se, että minkälaisia sotarikoksia ylipäänsä on olemassa? Joo, eli sotarikoksiksi määritellään ehkä niin kuin yläkategoriana, jos puhutaan kaikista sotarikoksista, niin siellä on näitä, sanotaanko, perinteisiä sotarikoksia, ihan sillä nimikkeelläkin, joka löytyy Suomenkin laista. Ja siinä puhutaan silloin lähinnä, niin kuin, tai sanotaan, että ennen kaikkea ehkä niin kuin nimenomaan sotilaisiin kohdistuvista niin kuin, rikollisesta menettelystä sodan käynnissä. Eli esimerkiksi antautunut sotilas, jos hänet ammutaan, tai tämän tyyppisiä asioita. Tai raiskataan tai mitä muuta vastaavan tyyppistä tahansa. Eli ota sen, kun jatkat, kysy vielä, että siinä vaiheessa, kun hän antautuu, niin onko hän ikään kuin siviili? Hän edustaa silloin siviiliä. Ja ihan samat säännöt ei niin kuin välttämättä päde, mutta siis siinä mielessä kyllä, että niin kuin sanotaan näin, että sotilaan niin kuin tappaminen tai törkeän pahoinpitelyn täyttävä tunnusmerkistö, niin kuin käytetty väkivaltakin, voi olla siinä niin kuin tavallaan konfliktitilanteessa ihan sodan sääntöjen mukaan sallittua. Joo. Mutta sen, kun hän on sotavanki, niin silloin sitten astuu niin kuin ne säännöt peliin, eli silloin ei saa tappaa tai kiduttaa tai raiskata. No, raiskata nyt ei saa niin kuin sodassakaan, mutta joka tapauksessa. Joo. Ja sitten jos mennään niin kun yleensä vähän enemmän niin kun tuonne siviilipuolelle, niin, eli siviiliväestöön, niin sitten jos tällaisia toimenpiteitä tehdään siviiliväestöön vastaan sotatilanteessa, niin silloin puhutaan yleensä niin kun rikoksista ihmisyyttä vastaan. Eli puhutaan samalla tavalla surmaamisesta, orjuuttamisesta, käy ihmisillä kauppaa, karkottaa väestöä niin kuin laillisesti siellä jossain paikassa oleskelevaa väestöä, riistää vapauden, raiskaa, harjoittaa rotuerottelua, tällainenkin on niin kuin siellä määritelmässä. Eli kaikki nämä on sitten rikoksia ihmisyyttä vastaan, ja sitten meillä on vielä kaksi muuta kategoriaa, eli joukkotuhonta, joka on sitten tällainen niin kuin jonkin kansallisen tai
etnisen tai uskonnollisen tai vastaavan niin kuin kansanryhmän hävittäminen kokonaan tai osittain tai sitten niin kuin surmaa kokonaisia tällaisia kansanjoukkoja. Ja sitten viimeisenä käsitteenä on tämä tällainen hyökkäysrikos, joka on ehkä kaikista hankalin näistä, koska siitä niin kuin kansainvälisesti ei olla päästy oikein yhteisymmärrykseen, tai periaatteessa on, mutta vieläkin se näyttää kovin vaikealta. Eli lyhyesti sillä tarkoitetaan sitä, että aloitetaan laittomasti sotatoimet, eli tunkeudutaan toiseen valtioon, miehitetään se, piiritetään tämän tyyppistä. Joo, eli nyt kun mä kuuntelen näitä rikoksia, mitä tässä luettelet, niin nehän on rikoksia riippumatta siitä, onko sota vai ei. Eli jos ihmisiä raiskataan tai myydään tai mitä ikinä nyt voisikaan tuossa tehdä, mitä äsken sanoit, niin ne on aina rikoksia. Onko olemassa sellaista menettelyä, joka ei olisi jossain, että et se on niin kuin ikään kuin soveltu ainoastaan sotatilanteeseen, semmoisia tekoja? Joo, toi on ihan hyvä kysymys. Siis, nyt ei, no ehkä niin kuin sellainen kategoria nyt ainakin heti tulee mieleen niin kuin sotarikoksen alla olevista, että värvätään alaikäisiä lapsisotilaiksi niin. Esimerkiksi. Tai entäs jos ihmiskilpinä käytetään väestöä, siis siviileitä? Kyllä, kyllä joo, ja itse asiassa sitten, joo, toi on ihan hyvä esimerkki, ja toisaalta sitten esimerkiksi niin kun, näissä Geneven sopimuksissa siellä on niin kun määritelty erilaisia tunnuksia, joita saa käyttää. Puhutaan vaikka, no ihan ensimmäisenä vaikka valkoisen lipun käyttö, eli antautumisen merkki, niin jos sitä käyttää väärin, eli esimerkiksi heiluttaa valkoista lippua ja sillä tavalla houkuttelee ikään kuin ihmisiä lähelle tai sotilaita vaikka lähelle ja sitten ampuu niitä, niin se on sotarikos. Samoin kuin esimerkiksi lehtimiehillä, avustusjärjestöillä, heillä on omat tunnuksensa, joita he saavat sotatilanteessa käyttää, jolloin heitä pitää kohdella kuin siviilejä. Jos niitä käyttää väärin, niin kysymyksessä on sotarikos. Suomen laissa vuodesta vankeutta lähdetään ja elinkautiseen päädytään. Eli nyt jos ajatellaan tätä sotaa Ukrainassa, niin tietysti tähän näihin sotarikoksiin pätee sama logiikka kuin mihin tahansa rikosoikeuteen, eli ihminen on syyttömyysolettama, ihminen on syytön, kunnes toisin todistetaan. Eli nyt vaikka tässä Ukrainan tapauksessa, niin se, että vaikka Venäjä on aloittanut hyökkäyssodan Ukrainassa, Ja se vaikuttaa ikään kuin ilmeiseltä silloin tämän rikostyypin kannalta, että kun hyökkäyssotia ei saa aloittaa ilman varsinaisia kunnollisia perusteita ja YK:n valtuutuksia, niin pitääkö tämä kuitenkin käydä siis rikosoikeudessa toteamassa ennen kuin voidaan sanoa, että on syyllistytty rikokseen? Kyllä se näin on. Tällöin puhutaan tietenkin niin kuin juuri sitten yksilöihin kohdistettavasta niin kuin rikosvastuusta. Et sitten meillä on olemassa esimerkiksi YK:n alla on myös tällainen ikään kuin yleinen kansainvälinen tuomioistuin, joka sitten tulkitsee YK:n perussopimusta ja sitten muita kansainvälisiä, esimerkiksi joukkotuhontaa koskevaa sopimusta, jossa sitten valtiot on ikään kuin osapuolina. Mm. Ja tällainen menettelyhän on myös tässä käynnistetty, eli Ukrainahan on nostanut kanteen Venäjää vastaan täällä YK:n yleisessä tuomioistuimessa, jossa väittää tai vaatii, niin kuin, että tuomioistuin toteaa Venäjän syyllistyneen joukkotuhoon. Ja tietyllä tavalla niin kuin siellä voidaan sit saada siviilipuolelta tai lainausmerkeissä ehkä siviilituomioistuimen puolelta niin kuin tällainen vahvistus siitä, että siellä on menetelty niin kuin näiden sodan sääntöjen vastaisesti. Mutta jotta joku voitaisiin tuomita niin kuin rangaistukseen, niin se edellyttää sitten niin kuin yksilöllistä vastuuta. Niin. No ajatellaan nyt vaikka, että Putin on tässä kuitenkin, hänhän on Venäjän presidentti ja sillä tavalla ihan varmasti vastuussa tästä sodasta. Niin miten nyt sitten normaali rikosoikeudessahan se menee tällä tavalla tai rikosprosessissa, että joku tekee rikosilmoituksen, sitten poliisi tutkii ja toimittaa aineiston syyttäjälle, syyttäjä
päättää, että syyttääkö vai eikö syytä. Jos syyttää, niin sitten edetään oikeuteen ja sitten tulee oikeudenkäynti ja puolustukset ja muuta ja lopulta lopputulos. Niin menisikö se tässä myös niin, että joku ensinnäkin, mihin niin kuin tehdään ilmianto Putinista ja sitten kuka sitä tutkii ja miten tämä prosessi niin kuin tässä tapauksessa menisi? No siihen on useampia vaihtoehtoja. Tietysti se kaikista niin kuin helpoin ja perinteisin vaihtoehto olisi se, että Ukraina, jossa näitä rikoksia todennäköisesti on tapahtunut, käynnistäisi rikostutkinnan ja sitten Putin sinne vapaaehtoisesti tai jollain vallanvaihdon jälkeen pakolla sitten luovutettaisiin ja Ukrainan kansallinen tuomioistuin sitten tutkisi ja mahdollisesti tuomitsisi rikoksista. No se ei välttämättä ole kovin realistista. Sitten on olemassa muita valtioita, koska kaikki nämä niin kuin neljän kategorian rikokset lukuun ottamatta tätä hyökkäysrikosta, koska se on vähän hankala, mutta jos puhutaan näistä kolmesta, vaikkapa nyt sotarikoksista, niin ne on lähtökohtaisesti niin kuin useimmissa valtioissa määritelty niin sanotusti universaaleiksi rikoksiksi. Eli periaatteessa mikä tahansa valtio, jos tulee tietoiseksi tällaisesta rikoksesta, niin voisi aloittaa esitutkinnan ja nostaa syytteen, antaa pidätysmääräyksiä Euroopan sisällä tai Interpolin kautta ja sitten mahdollisesti saataisiin vaikkapa Putin sitten luovutetuksi ranskalaiseen tuomioistuimeen, joka sitten asian käsittelisi. Tätäkään en pidä ehkä hirveän todennäköisenä, mutta näitä tutkintoja on mun ymmärrykseni mukaan niin kuin käynnistetty. Ja sitten kolmas vaihtoehto on sitten niin kuin tämä kansainvälinen tuomioistuin, eli tässä tapauksessa YK:n rikosoikeustuomioistuin ICC. Ongelma siinä on se, että Venäjä ei ole tunnustanut ICC:n toimivaltaa, eli heidän niin kuin valtion alueella tapahtuneet rikokset eivät lähtökohtaisesti kuulu ICC:n toimivaltaan lainkaan. Ukraina sen sijaan he ei ole osallisia tähän ICC:n perustamissopimukseen, mutta he on ilmoittanut ICC:lle ensin 2014 väliaikaisesti ja sitten 2015, kun Krimin valtaus jatkui, niin ilmoittanut hyväksyvänsä tai tunnustavansa ICC-toimivallan, joten periaatteessa ICC:llä on toimivalta tällä hetkellä tutkia Ukrainan alueella tapahtuvia esimerkiksi sotarikoksia, ja näin ICC:n syyttäjä on myöskin ilmoittanut avanneensa tällaisen tutkinnan. Se, että miten tämä toimivaltakysymys sitten lopulta ratkeaa, niin se on ihan toinen kysymys, mutta noin niin kuin periaatteessa tällä hetkellä se juttu voisi mennä myös sillä tavoin, kun siellä on päätetty ICC:ssä avata tutkinta, niin ICC voi sitten antaa pidätysmääräyksen, jolloin kaikki ne valtiot, jotka tunnustaa ICC:n toimivallan, niin ovat velvollisia luovuttamaan henkilön ICC:lle, eli Haagiin, jossa häntä vastaan sitten käytäisiin rikosprosessi niin kuin niiden sääntöjen mukaan. Eli hyvin niin kuin länsimainen oikeusprosessi siellä sitten toteutettaisiin, niin kuin on toteutettu niin kuin entisen Jugoslavian näitä rikollisia tai sotarikollisia vastaan ja muualla, muissakin valtioissa, mutta se on tosi pitkä ja hankala prosessi kyllä. Niin, mulle tulee tässä nyt vaan mieleen, että jos ajatellaan, että tämä sota tästä väistyy ja sitten elämä jollain lailla palautuu normaaliksi ja edelleen Putin on vallassa, hänen koko regiiminsä siellä, eli siellä on Lavrovit sun muut, jatkaa ihan niin kuin aina ennenkin, niin onko muka ihan oikeasti niin, että jos Putin menee valtionvierailulle jonnekin valtioon, jolla olisi velvollisuus pidättää Putin ja sitten luovuttaa edelleen sinne Haagiin, niin todella tapahtuu? Kyllä se, niin kun, se on tietysti hyvä kysymys, mitä tosiasiassa tapahtuisi, mutta niin kun periaatteessa kyllä. Ehkä yhden esimerkin voin ottaa, eli tämä Sudanin entinen presidentti al-Bashar, josta on ICC antanut jo vuonna 2009 ensimmäisen pidätysmääräyksen, niin hän on liikkunut muun muassa Etelä-Afrikan alueella, jolloin 2015, kun ICC tuli siitä tietoiseksi, niin vaati, että Etelä-Afrikka hänet luovuttaisi Haagiin. Ei niin kuin toimittu, ja se homma ikään kuin on jäissä edelleen. Ja tietysti olisihan se kohtuullisen rohkea teko siltä valtiolta, joka sitten lähtee näihin luovutus
prosesseihin, mutta oikeudellisesti siinä asiassa ei ole niin kuin mitään epäselvää. Niin, se voi vaan olla, tulee äkkiä mieleen, että siitä saattaa myös seurata näitä sotilaallispoliittisia toimenpiteitä, jos todella näin tapahtuisi, että Putin vaikka pidätettäisiin Suomen vierailulla, niin mun on vaikea kuvitella, että se oikeasti niitä, mutta onko näillä sitten, näillä valtioilla, että leikitään nyt sellainen tilanne jälleen, että Putinista on annettu tämmöinen pidätysmääräys vaikka Lavrovista, sitten he tulevat, tai toinen heistä sanotaan, että Putin tulee valtiovierailulle tänne, Suomella olisi tässä tilanteessa nyt velvollisuus sitten näiden kansainvälisten lakien nojalla pidättää Putin ja edelleen luovuttaa sinne Haagiin, mutta se ei niin tee, koska ymmärtää nämä poliittiset ja sotilaalliset seuraukset, mitä tästä toimesta voisi tulla. Niin onko Suomi, syyllistyykö Suomi silloin johonkin rikokseen? No ei varmaankaan ihan rikokseen, mutta tämä sama, just kun käytin al-Basharin esimerkkiä silloin, kun Etelä-Afrikka kieltäytyy, niin ICC käynnisti tutkinnan siitä, ikään kuin, että rikkooko Etelä-Afrikka tätä niin kuin omia velvollisuuksiaan sen ICC niin kuin perustamissopimuksen nojalla. No, mä en ole siihen niin pitkälti tutustunut, että pystyisin tässä kertomaan, että minkä takia näin kävi, mutta lopputulos oli se, että niin kuin siellä päädyttiin siihen, että Etelä-Afrikalle ei määrätty sanktioita, mutta hän oli siellä kaksi päivää muistaakseni vuonna 2015. Mutta niin kun periaatteessa sitten ICC voisi määrätä jotain sanktioita, ja nyt mun pitää valitettavasti niin kun todeta, että mä en tiedä, mitä ne on, että onko ne ainoastaan niin kun poliittista, ikään kuin, tai lainausmerkeissä poliittista, tai siis oikeudellista nuhtelua siitä, että kyllä teidän pitää niin kun toimia niin kuin olette sitoutunut toimimaan. Ehkä se voi ottaa siihen, että jos ei nämä meidän säännöt kelpaa, niin lähtekää sitten vetämään tästä meidän niin kuin yhteisesti sovitusta järjestelmästä tai jotain kyllä muuta vastaan. Aivan. Onko sitten, nyt tulee vaan mieleen, että kun USA hyökkäsi Irakiin vuonna 2003, niin sehän ei myöskään, sillä hyökkäyksellähän ei ymmärtääkseni ollut YK:n valtuutusta, ja siinä mielessä se oli laiton sota. Niin, olisiko silloista Yhdysvaltojen presidenttiä vastaan voinut nostaa aivan samanlaisen menettelyn? Ja tehtiinkö silloin niin? Annettiinko hänestä mitään määräyksiä mihinkään suuntaan? No, teoriassa näin tietysti. Bushhan oli silloin presidenttinä siis. Joo, näin on. Ja silloin oli sinänsä ICC jo perustettu. Tietysti Yhdysvaltojen kannalta tilanne on niin kuin vastaava kuin Venäjän niin kuin siinä mielessä, että Yhdysvallathan ei myöskään ole tunnustanut ICC-toimivaltaa. Itse asiassa Yhdysvalloilla ja ICC:llä on niin kuin äärimmäisen ongelmalliset välit ollut koko 2000-luvun päätyen siihen, että Trump jopa niin kuin vuonna 2020 asetti sitten pakotteita muun muassa ICC-syyttäjälle, jotka sitten on sinänsä kumottu. Mutta että nämä on niin kuin hankalia tilanteita, mutta palatakseni tuohon kysymykseen, mitä esitit, niin teoriassa kaiketi se olisi ollut niin kuin mahdollista. En mä ainakaan sitä niin kuin näin pikaisella analyysillä pystyisi poissulkemaan, mutta täytyy sanoa, että en ole, nyt kun tähän asiaan perehdyin, niin en tuota kulmaa ole vielä ehtinyt niin kuin katsella, vaikka se mielenkiintoiselta sinänsä kuulostaakin. Joo. No onko näitä sitten vielä, kysyn tähän näistä varsinaisista tuomioista. Me tietysti tiedetään nämä serbijohtajat ja Kosovon johtajat, jotka aikoinaan sai Haagissa näitä tuomioita. Ketä siellä nyt olikaan? Karadžić ja ketä niitä oli? Siellä oli sitten, jos nyt noista korkeista, niin siellä oli tämä kenraali Eversti muistaakseni Mladic, joka sai ensin 40 vuotta ja sitten valituksen kautta niin elinkautisen. Mutta korkeaa johtoa niin kuin ollut siellä kyllä. Joo. Onko sinne Haagiin mahdollista päätyä ihan joku rivisotamies? No, mun käsityksen, nyt mun täytyy niin kuin pienellä varauksella tämä sanoa, mutta mun käsityksen mukaan kyllä. Eli silloin, mutta kai siellä on niin kuin ajateltu sillä tavoin, että niin kuin rivisotilaiden toimet niin kuin pitäisi pystyä käsittelemään sitten kansallisesti, tai sitten ne ikään kuin tietyllä tavalla perataan pois, koska niitä olisi ehkä niin paljon. Mutta mun ymmärtääkseni niin kuin periaatteessa, jos kysymys on esimerkiksi sotarikoksesta, niin kyllä sinne pitäisi niin kuin voida joutua myös ihan rivisotilaan. Mutta tietysti kun katsoo, että kuinka paljon resursseja
jo niin kuin näiden korkeiden henkilöiden oikeudenkäynnit ja heidän saaminen ylipäätään sinne niin kuin vie, niin ei se tietenkään niin kuin realismia ole. Jos tässä ajatellaan vielä Putinia vähän, niin nyt kun mainitsit tai luettelit nämä neljä rikostyyppiä, mitä kuuluu tähän näihin sotarikoksiin, niin tietysti tämä hyökkäysrikos oli se yksi, ja sanoit, että se on niistä kaikkein epäselvin, eikä oikein ole yksimielisyyttä, onko sitten rikos vai eikö se ole. Niin eikö, jos ajatellaan nyt Putinin syyllisyyttä näihin, niin eikö se ole juuri se, mihin hän, jos hän johonkin olisi syyllistynyt, niin se olisi juuri se. Mutta sitten nämä muut itse toimet siellä, jos on esimerkiksi sanotaan nyt, oliko se joukkotuhonta ja mitä siellä oli niitä muita, tai vaikka otetaan kiinni sotilaita ja raiskataan ja pahanpidellään ja niin poispäin, niin se on vaikea nähdä sitten Putinin syyksi tämmöiset teot taas. Näin se varmaan lähtökohtaisesti on, mutta jos otetaan se Karadžićin tapaus esimerkiksi, hänhän oli kuitenkin Bosnia-Serbian poliittinen johtaja, ja hänet tuomittiin joukkotuhonnasta, rikoksista ihmisyyttä vastaan ja sotarikoksista. Silloin ei ollut niin kuin edes vielä tämä voimassa tämä hyökkäyssodan, tai sitä ei ollut ikään kuin aktivoitu, se oli sinänsä siellä sopimuksessa olemassa, mutta sitä ei ollut ikään kuin aktivoitu. Eli hänet on entisenä valtionpäämiehenä tuomittu joukkotuhonnasta, rikoksista ihmisyyttä vastaan ja sotarikoksista. Ja silloin tietysti niin kuin sitä asiaa ajatellaan aika niin kuin sellaisiin normaaleen osallisuusopillisin niin kuin arvioin, että kuka niin kuin siellä käyttää todellista päätösvaltaa. Mm. Eli onko siellä niin jonkun päättely esimerkiksi tällainen, että Putin on ollut, olisi leikitään tälle, että olisi ollut tietoinen, olisi voinut tehdä asialle jotain, mutta ei ole tehnyt mitään. Esimerkiksi näin, ja tässä tulee varmaankin sitten, niin kuin, tietysti voisi ehkä noin suomalaisen rikosoikeusopin niin kuin harrastajana, sanotaanko näin, niin voisi tulla niin kuin ensimmäisenä mieleen yllytys tietyllä tavalla, että et siellä niin kuin yllytetään vaikkapa kenraaleita antamaan jotain käskyjä, mutta ilmeisesti tässä kuitenkin operoidaan niin kuin sillä tavalla, että siellä yhdessä näiden sotilasjohtajien kanssa, sotilaspomojen kanssa tehdään niitä ratkaisuja. Jo, ei välttämättä niin, että kaikki käskyt käy niin kuin Putinin kautta, mutta sieltä annetaan se kipinä ja tiedetään täsmälleen siihen, että kun minä sanon, että nyt alatte pommittaa Kiovaa, niin siellä ensimmäinen raketti osuu sairaalaan. Mm. Niin silloin kysymys olisi todennäköisesti rikoksista ihmisyyttä vastaan. Onko mikä tahansa hyökkäys siis siviilikohteeseen, isku siviilikohteeseen aina rikos? Joo, en mä nyt, no nyt ehkä pitäisi taas sanoa, että voi olla, että siellä joku poikkeus on, mutta kyllä niin kuin lähtökohtaisesti se on näin, että en mä nyt ainakaan heti keksi, että minkä takia ei olisi. Toki, mutta se on taas myöskin sotarikos toiselta kannalta, eli jos siviilikohteita esimerkiksi naamioidaan, ja anteeksi, sotakohteita naamioidaan siviilikohteiksi, niin se on jo niin kuin itsenäinen sotarikos. Ja sitten jos tällaista pommitetaan, niin silloinhan kysymys tosiasiassa on niin kuin sotilaskohteista, eli silloin se ei olisi taas niin kuin toisen kannalta rikos. Mutta että kyllä mun ymmärtääkseni niin kuin siviilikohteiden tuhoaminen lähtökohtaisesti on tietysti niin kuin ehkä sillä, ei siellä taida nyt olla niin, että yhdenkään koti ei saa niin kuin mennä rikki niin sanotusti, koska jokainen ymmärtää sen, että jos raketteja lähetetään sotilasalueelle ja siinä sattuu olemaan liian lähellä sitten jotain siviilihenkilöitä esimerkiksi, niin silloin he kuolevat ja se ei välttämättä sotarikos ole. Niin. No onko Ukraina syyllistynyt sotarikoksiin tässä? Eli nythän esimerkiksi kuulin tällaisen, nämä on tietenkin huhuja, mutta jossain vaiheessa Ukraina siis aseisti siviileitä Kiovassa esimerkiksi, ei mitenkään pakolla, vaan siviilit myös itse halusivat kyllä ihan vapaaehtoisesti ottaa osa tähän taisteluun. En tiedä, onko siellä tapahtunut myös pakotettuna. Mutta anyway, kun he antavat näille siviileille aseita ja siinä sanoit, että siinä on sulle pyssy ja siinä on vähän panoksia, että jos joku tulee, niin ammut tonne. Ja nyt sitten sehän edellyttää tiettyä, että esimerkiksi pitää laittaa jonkunlainen merkintä tälle siviilille asusteeseen, että tunnistetaan, että siinä on hän onkin nyt yhtäkkiä sotilas, koska hän on aseistettu. Niin jos tämmöistä merkintää ei laiteta, niin syyllistyykö siinä silloin Ukrainan valtio tai kuka nyt ikinä se toimeenpanija siellä onkaan, niin sotarikokseen?
Jos sitä asiaa sitten, jos pystyttäisiin niin kuin näyttämään se, että siellä ikään kuin siviilejä tai anteeksi, sotilaita naamioidaan siviileiksi, niin kyllä mä niin kuin väittäisin, että kysymys olisi sotarikoksesta. Mutta tietysti, että tunnuksellisuus on tietenkin niin kuin yksi tärkeä osa sitä, koska silloin niin kuin vastapuoli pystyy sen tunnistamaan, mutta niin kuin jo liittyminen tällaiseen niin kuin aseistettuun joukkoon ja tietyt niin kuin tunnukset, ei siellä kaikilla tarvitse välttämättä samaa hihamerkkiä olla, että niin kuin saattaa riittää se, että siellä on kaikilla mustat päähineet, jotka on niin kuin yleisesti tunnettuja, että ne on niin kuin sotilaiden käyttämiä, niin saattaa olla, että se jo niin kuin riittäisi tällaiseksi tunnistautumiseksi tai tunnuksellisuudeksi, mutta tämä menee niin kuin sen verran hienosyiseksi, että niin kuin mun kyvyt loppuu kyllä tähän. Joo, mutta sitten toinen tietysti, kun mietin tässä vielä, että minkälaisiin sotarikoksiin puolin ja toisin voidaan syyllistyä, niin käytännössähän tässä kumpikin voi syyllistyä ihan samoihin sotarikoksiin, pois lukien se hyökkäysrikos, johon Ukraina ei missään tapauksessa voi olla syyllinen. Joo, se pitää ihan paikkansa ja siinä mielessä, kun totesin tuossa, että Ukraina on ilmoittanut hyväksyvänsä niin kuin ICC-toimivallan omalla alueellaan, niin kyllä se tarkoittaa myös sitä, että näihin niin kuin vastaaviin rikoksiin voi syyllistyä myöskin ukrainalaiset sotilaat tai heidän johtonsa. Tietysti ehkä joukkotuhonta voi olla pikkasen niin kuin hankalampi, koska en tiedä löytyykö sieltä sitten, no tietysti Venäjä väittää, että sieltä löytyy niin kuin Luhanskista ja näin, niin löytyy niin kuin heidän etnisiä ryhmiä ja muita, mutta että se voi olla ehkä vähän hankalampi, mutta periaatteessa juuri näin niin kuin sanoit, kyllä. Hienoa. Kiitoksia tästä puhelusta, Jussi Sarvikivi. Hyvää päivänjatkoa sinne. No niin, kiitoksia.